Ei lisätä mistään muulta kuin, eli enempää ei se auta nyt. Joo, lähdetään liikenteisestä. Ykkösvaunu, korjaa kakkosvaunu, johto, menkää edeltä. Merkittyä reittiä pitkin. Koi. Lähdekö kutuannosta ilmeen? Koi. Jyrkäni ajamaan tosta perässä. Eli tonne Norttiin käynyt ensin. Mikähän tää taas? Seuraavasta risteyksestä sitten käännytään Jyrken tuonne. Kuuleksä radiossa? Kuulen. Johtavaa. Seuraavasta risteyksestä käännyt sitten tuonne oikealle. Johto kuulen. Täällä on odottanut teitä Waypointi 3 jälkeisellä bensa-asemalla, josta tulette tätä kautta ajattelua. Me tarvitaan lääkintäkalustoa, meillä ei ole itsellä mitään. Kuitti. Onko siellä minkälainen tilanne teillä? Jouduttiin pienen onnettomuuteen. Ok, eli se ei ole viholliskontaktista johtunut. Ei ole, mutta ihan jatkoakin ajatellen, niin olisi hyvä, että me olisi nyt etsiä morfiinia muuta mukana. Kuitti, katsotaan kuinka paljon me pystytään jakamaan me omistamme, mutta ajetaan se. Eli varmaan vaunu ykkönenkin kuuli, pysähdytään sinne bensa-asemalle, se on hyvä paikka sikälikin, että meillähän ei tässä meidän Leopardissa ole polttoainetta. Joo, kyllähän näillä polttoaineilla lentokentälle pääsee. Tiedot, täällä on myös kulkusuunta nähden tien vasemman puolelta bensa-aseman kohdalla on oma ilmeisesti Leopardi. En näe kipuja, niin on syystä oikein mitään. Good. Sitten tästä. Hetki pieni. Joo, käännytään tonne ensin tonne oikealle ja sitten heti seuraavasta vasemmalle. Tästä käännyt oikein. Okay. Anteeksi, vasemmalle. Vasemmalle. Johtovaunu eko. Toistatko? Niin, että johtovaunu eko. Suunnassa 40 meren toisella puolella näkyy runsaasti tutkapisteitä. Koitti. Minä olen tossa kylän takana. Sitten ajat Jyrgenin seuraavasta risteyksestä ohi ja sitten käännyt sen jälkeen tuonne oikealle teidän risteyksestä. Kuitti. Tästäkin ilmeisesti oikealle. Joo. Ja sitten vaan ajat suoraan niin kauan, että näkyy bensa-asema tuossa vasemmalla puolella. Siellä ei kun oikealla puolella. Suoraan edessä näkyy jo ihme tyyppejä. Luultavasti ne ovat siellä. Ne on tiedusteluporukka.
Eli tota, oliko se moton radiolla, kuuliko se tän? Ei, mä tiiäks. Seis tähän, Jyrken. Mato ulos ja hiilaa tiedustelijoita ja anna niille tarvittaessa noita helttiä. Noita hiilausvälineitä. Oot. Onko johtovaunu ykkönä? Anteeks, johtovaunu kakkona? Kakkona. Ootteks te tossa meidän takana vai? Kyllä. Huitti, menkää meistä edelle ja vartioikaa tuota tietä. Tässä on aika huono näkymä tuonne eteenpäin. Asia selvä. Lähinnä tuonne tästä bensa-asemalta näkyy tuonne Eastiin, tuonne toi kaupunkylään, niin vahtikaa vähän sitä suuntaan. Kuitti. Onko kopterilla mitään havaintoa sieltä Kavalan kylästä, joka on meistä tästä Eastiin? Heikko johtovaunu. Meillä ei Kalvalan kylässä mitään jälkiä. Kuitti, mehän mentiin itse asiassa tuo Neokhorin kylä ja Stavrosin kylä mua kiinnostaa tällä hetkellä. Johtovaunu tiedustelu. Johto kuuluu. Edi tippu vissiin pois, niin Sparks jatkaa yksin tehtävä suorittamista. Kuitti. Onks se sun mönkiä missä kunnossa? Ainakaan siihen ei pääse päällä. Ei, peru viimeinen, nyt pääsi jotain pukasvaa. Onks se ehjä vai rikki? Ehjä näkee. Mönki on ehjä. Kuitti. Mato tuu vaan kyyttiin ja lähettä. Kuuletko mua monstrosta? Kuulen, joo. Nyt. Kuuletko mua radiosta? Hello, hello, hello. Ei. Onko mulla taas vaikka? Onko sulla oikea kanava? On. Tankataanko? Johto kuulee. Niin mä sit metsä tankkaa. Jälki-suunnassa 53. Ei ole Neoporin kylässä jo minkäännäköistä havaintoa vihollisella. Toimiikohan tää nyt oikein? Seuraava kylä on mäen takana, en mä näe sinne asti juuri tästä tällä hetkellä. Joo, mutta siis Neoporin kylässä ei lämpöjälkiä. Ei lämpöjälkiä. Voi pas. Vaunu kakkonen, edetkää Neoporin kylä läpi sinne Neoporin toisella laidan. Kuitti. Ja hajukaa, miten tää tankataan, mut... No se pitäis ihan onnistua sille, että ollaan tässä vieressä ja se tankkaa. Otetaan kun masakusseen loppu, niin päästään liikkeelle. Joo, ei tää mitään. Ei tää kyllä toimi. Ei näytä toimi. Aja pikkasen eteenpäin. Kakkonen liikkeelle. Johtovaunu heikko. Joo, lähetään jatkamaan matkaa. Onko se mato missä? Oota, mato ei oo kylissä. Mitä? Mato tuu kyytti. Kuuleks mato? Helikopteri on ilmeisesti. Mato kuuleks? Mä ajattin vahingossa mado päälle. Häh? Mun mielestä se on tossa selän takana. Se ammuskelee. Onko se jumissa tai jotain? Mikä sulla on? Näitä... Tää ei toimi vaan nyt. Onko se jumissa? No ei, kun tajotti mun päälle, kun mä tankkasin sitä vaunua. Siis tankkasitko se sitä vaunua? Tankkasin! Mä yritin sanoa radiosteille monta kertaa sen. No, mä en kuulu mitään radiosta. Ei, siis, ei tässä ole mitään järkeä pelata, jos tää radio ei toimi oikeesti. Mikähän helvetin takia se yhtäkkiä lakkas toimimasta? No joku modi. Välillä niin tota kuuluu madoääni ja välillä ei kuulu ja... Eikä oikeesti ihan turha pelata, siis etes, tää menee just sähläämiseksi vaan koko ajan. Mä ainakaan jaksa huudella edestakas, jos ei kukaan kuule mitään. Ainakaan niin tota...
mennään vaunuun nyt ja koitetaan kuitenkin, kun ei meidän tarvii vaunusta muistaa. Onks siinä bensaa nyt? On siinä riittävästi, saman verran on toisellakin vaan. Seis, stop. Meidän johtovaunu taas kuulolla oltiin, meillä oli vähän tilanne tossa. Kakkosvaunu odottaa, kun jatkatte asfalttitietä eteenpäin. Kuitti, täältä näkyy lähtevä AAF-joukko, joka on se liikkeelle meidän heillä. Kuitti. Vedän Jyrkeni tosta oikealta puolelta ohi. Yritti saatana kiilata. AAF-taistelus. No, meidän pitää tehdä testejä, meidän pitää kokeilla ensinnäkin, että otetaan se Osmatin maastopuku pois tuota käytöstä, siis koska se on todennäköisin syyllinen siihen. Se on viimeksi lisätty. Ja näin. Toinen juttu on sitten, että jos se ei auta mitään, niin meidän pitää kokeilla Agree. Joo, siis koska tää menee taas puolet tehtävästä tuohon pelleilyyn, että niin, kuka ei kuule mitään, se on niinku... Johtoryhmä Heko. Suunnassa 60 vihollista tankki. Kakkonen liikki. Kuulen Osmatin raadi. Suunnassa 60 vihollista tankki. Ei näy meillä, mutta käännä piippusin matkakilometri. Kuitti, kuuliko kakkos vaan? Kakkonen sai. Meillä ei ole vielä visuaalia täällä panssarivaunuilla kyseessä. Hiljennä vauhtia. Kakkosvaunu hiljentää vauhtia. Tämä kuulee Osvatin aina välillä. Kömpiä eteenpäin. Osvatti on varmaan... Aja vaan Jürgen vähän eteenpäin, jos se kakkosvaunu on edessä, niin aja aina sen oikealta puolelta. Kuulen. Kuuleks te Osvattiin radiosta? Kuulen, tietenkin. Joo. Mut siis sen pikkuradiosta, kun se käskettää tuo. Vähän tuo jalkaväestä. Varmistetaan. Kuitti, pysähytään ja varmistetaan, että onko se vihollista vai omien. Missäpäin se on? Johto kakkonen, missäpäin se jalkaväki on? Suunnassa 52. Nave alla. Kuitti, meillä on tuo rakennus edessä. Jyrken, ota eteenpäin. Ja suunnassa 50. Ja kakkosvaunut. Näköhavainnosta. Niin. Oikealle. Niin on myös vaunu puskan takana. Näkyy lämmöllä. Kuitti. Saiko muisteri ohjeet? Joo, Jürgen, anna olla siinä vaan. Vaunu. Onko se kakkonen nyt, joka näkee sen, vai kopteri? Minkä vaunu? Niin. Kerkes äijä jo katumes. Kopteri, avatkaa tuli, jos pystytte siihen vaan. Ilmoitus sitten tilanteesta, mitä sille tapahtuu. Johto loppu. Nyt meikäläinenkin näkee sen vaunun. Suunnassa 61. Kaksi vaunua itse asiassa. Toinen on suunnassa 63. Mennään. Pusikon läpi näkyy just. Jürgen, käännä suuntaan 62. Johto kuullaan. Suunnassa 52. Älä aja eteenpäin, käännä taas. 2 kilometrin, 200 metrin päässä on ilmatorjuntavaunu. En mä näe niitä, ne pusikot on edes. Kuitti, me ei vielä
Me ei vielä nähdä sitä, mutta tota, pysytelkää kaukana siitä. Vaunu kakkonen tiedoksi suunnassa 61, 64, 2 vihollisen miehistön kuljetusvaunua. Kuitti. Meillä on nyt hollilla vihollisen AT-pesäke hiekkasäkeistä väsätty. Meillä on suora yhteys siihen 2 kilometriä. Saadaanko ampua sinne? Tuli vapaa. Jürgen, aja suoraan eteenpäin suuntaan 62. Nyt on puitte läpi. Vielä vaan varovasti eteenpäin. Eihän tää nyt voi jäädä tähän jumiin. Jääkö se siihen jumiin? Kyllä se varmaan tästä irtää. No, peruta vähän jos tuntuu, että se ei liiku. Johtovaunu etenee tänne suuntaan 62. Pääseekö sitä sitten tuota nyt takaspeliin vai oliko sitä niinku kerrot voitti? Vaunu kakkonen. Ei oo jippu. Edetkää myöskin. Okay. Kuitti, me lähdette liikkeelle. Mä en näe kyllä millään niitä vaunuja, ne näkyy aikaisemmin. Pikkasen pelottaa. Johto, kakkonen kopteri. Kopteri kuuluu. Näettekö vihollisen miehistön kuljetusvaunuja suunnassa 60-70 noin? Tarkistetaan. Joo, ajan vaan Jürgen tätä pientä tietä varovasti eteenpäin. Tässä on nyt kukkula, joka estää meidän näkyvyyttä vähän. Seisko vaunun vasemmalla, pieni tankki. Jürgen, kuuntelet käskyä. Taaks, peruta. Juuri nyt näin. Hei, nyt mennään ihan talo edessä. Käännä vasemmalle, Jürgen, tiukasti. Suuntaan nolla, sitten suoraan eteenpäin. Seis. Näetkö sä matosta? Vähän taakse. Pikkasen taakse. Seis. Nyt on ammunko. Tulta. Tähän oli mei. Johtovaunu tuhonnut vihollisvaunu. Kuitti, huomattiin. Hyvin pallo. Kakkonen voi siirtyä tähän meidän tasalle tai meistä edelle suuntaan. 77. Kuitti. Kuljettee hitaasti eteenpäin ykkösvaunu ohit. Jürgen, käännät suuntaan 77. Oikea. Korjaa, käännä suuntaan 68. Ja siitä, siinä näkyy mökki eessä, niin siinä oikealta oikealla niin ajat vasemmalta puolelta sen, sitä mökkiä. Niinko ykkösvaunun tasan eteen. Kopteri, suojatkaa mahdollisuuksien mukaan meitä ja tuhatkaa. Vihollisbunkkeri vasemmalla. Vaunu seis. Tulta siihen bunkkeri. Osuma meihin. Peruuta. Pystytkö peruutta? Johtovaunu ottaa tulitusta suunnasta 60 vihollispunkkeri AT-asen. Nyt olen sisällä. Ei kun vaan. Mistä vaan aivoinfarkti ammus? Sitten, että kopteri putosi. Kohistaa. Sitten ne liikkoi se laaseri, niin se os siihen maahan, missä ne seisoo, elää siihen hahmo. Kuuleeko Osvatti? Kuule. Joo, johtovaunu on tuhoutunut kokoon. Kuitti. Se johtovaunu katollaan siinä tiellä. Se pääsee.
Ihan sä oot kunnossa. Hyvä. Morjesta. Mennään siihen mökkiin sisään. Mä en oo kukkuu. Mökkiin sisään. Toi, mulle ei korva tullu. Mä tarttisin morfiinia varmaan tosta. Mulla ei valitettavasti ole. Joo, ei siinä mitään. Mulla ei ole korvatulppikaan, onks sulla? Oli mulla korvatulppi. Hetkinen, inventori. Ei oo inventorissa korvatulppi. Joo. Kuuleeko Paanu kakkonen? Joo, niin monsteri. Kuulen. Joo, me ollaan kärsitty ihan liikaa tappiota. Meillä on johtovaunu tuhoutunut. Sen ampuja kuollut ja helikopteri on tietääkseni tuhoutunut. Samalta tiedusteluryhmästä on toinen mies vainaa ainakin, niin eiköhän tämä ollut tässä. Kyllä. Eli vetäytyminen vaan ilmoita pitkällä radiolla tiedustelulla, että tehtävä keskeytetään ja vetäydytään pois täältä.